tikkasin mitali sille. Onhan täs puhdas kun pulmunen, jolla on likainen kirves. Etelä-Helsingin EHK. No muutkin olko, mut en EHK. Syvällä jääkauden kokemukseen, saat pikkuopetukseen mies kaukaloon. Runoras rosasil päädyin, puren kypäri, kerää pyyrejä, dikkaa jäähyi, moi. Maalisatsauksia, lopullisia taklauksia, Disneylandin viisumein, ei viisumein. Kuka onkaan väkevä? Kuka onkaan EHK-väkeä? Tänään me astellaan vikaa kertaa Hernesaaren ytimeen, eli ISP-areenalle. Ristiriitaiset fiilikset. Pitäis mennä vielä jäälle suorittaa, mutta tää on haikeeta. Läppäkaverit. Viimeistä kertaa. Sä haiset tosi pahalle. Ei, tää on tosi hyvä. Ihan miehekäs tuoksu. Tää on niinku ollut sellainen paikka, mihin pääsee pakoon niinku maailman pahuutta. Että tänne kun tulee, niin unohtuu kaikki muu maailmasta. Ja tää on vähän niinku sellainen meditaatio. No, ei tää ihan niin fiini ole kuin monet muut hallit, mutta tietty fiilis. Kotikenttä. Parakki. Täällä on meidän varastekoppi, joka tosiaan vietiin pois tossa viime kesänä. Täällä kamat ei kuivunut ja haisi helvetin pahalta. Meidän teippaukset. Voi voi. Niin paljon hyviä muistaa. No onhan tää nyt ihan omaa luokkaansa noin niinku tunnelmaltaan. Ovesta tulee sisään, niin se haisee se jäähdytysaine ja sitten munkkikahvilan munkkirasvat, niin kyllä se tekee se yhdistelmä, mikä jää piirtymättömänä mieleen. Pitkä nakki. Tänään se hetki koittaa, kun tämä paita lasketaan alas viimeisen kerran. Mä aloitin 30 pelaa lätkää, siitä on nyt 10 vuotta. Silloin kun mä tulin, niin oli vielä kanaverkot, oli kaukalon seinät. Täällä oli sellaiset keltaiset valot, samanlaiset valot, millä kasvatetaan pilveä, semmoiset suurpaininatriumvalot. Ja mäkin olin aika pilveissä. Tää oli tosi sopiva paikka mulle aloittaa mun urheilu-ura. Siinä oli oma fiilis niissä kanaverkoissa. Se oli ihan kova, että sulla oli loppuun asti. Tää taisi olla muuten Wanksi. Tuomas Kalliomaa. Kuti. Ei ihan osunut maalia kohti, mutta lähellä. Mut kyllä tänne paljon hyviä muistoja mahtuu. Finaalipeli. Meillä oli We Got Beefiltä lähti fanikulkuja liikkeelle. Täällä oli varmaan 50 tyyppiä bailaa. Silloin oli vielä kanaverkot, niin kuului aika hyvin noi kannustukset. Oli lippua, oli chanttia. Kyllähän Hernesaari luo omanlaisen tunnelman. Se on ihana tulla tämmöiseen laatujäähän. Ja paljon se on ollut urheilussa mukana, mutta ei tämmöistä löydy muualta. Vähän niinku sydämeltäni punkkari aina, niin en mä dikkaa sellaisesta kiilotetusta meiningistä, että tässä on niinku sydäntä ja särmää ja sellaista niinku aitoa meininkiä. Ehkä tässä voi todeta vaan ikivanhan EHK-sloganin terät kuluu, mitään ei tapahdu. EHK. Kiitos jääherre näistä vuosista ja ei voi enempää kiittää. Kiitos jääherre. Hieno halli. Täällä on ihmisen hyvä olla. Hernesaaren satama hiljaa
Sumu nousee mereltä päin. Pojat kulkee, laukut olalla, jää on auki, kutsuu näin. Hernesaaressa veljet luistelee, rauta kolahtaa, kylmä pyyhkii vaan. Hernesaaressa sydän syttyy liekkiin, kun viereen jää yksi, meitä onkin kaksi taas. Veljeys kantaa, vaikka kaadutaan.